Hyvää huomenta, Punahilkka. Miltä maistuisi kahvitilkka? Ah, se on aivan liian kuumaa. Kieltäni polttaa, päätäni huumaa. Kahvi on hyvää, mitä mä luulen. Huonolla tuulella, rouvani luulen. Eipä se ole kumma lainkaan. Ah, mitä unessani nähdä sainkaan. Mul oli pesä uusi. Munia siinä kuusi. Lapset sen löysivät, ai. Rintani haikean haavan sai. Rauhoitu, rakas Lotta. Eihän se ollut edes totta.